vittu! Ei sitäkään mitään. Mitä? Oh! Ai no. Kuka astuis? Ei kukaan. Se oli joku haamusää. Haamuääni. Uine! Uine, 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 uine. Uine vaan, se oli haamuääni. Apua! Se oli haamuääni. Halo? Halo? Mikä nyt noin nopeasti? Sä eikä niin vaan. Yes. Hei! Sä pudotit mun naamaansani. Miten? Tohma! Tuarveri nooti. Ai vittu, mä astun siihen uudestaan. Ei toi nyt oli... En mä tiedä mikä se oli. Oli aika lyödä mua naamaan. Oliko se virhe? Ei. Jostain mutta... syystä vaan kesken hiilauksen mä vaan läpsäsin, että nyt herätys. Nyt herätys sekin. Mäkin tekisin. Siellä! Täällä ollaan hirveen viekkaana. Kuka on viekas? Et sä nyt tommoseen paikkaan voi mennä. Eli se on hyvä trappi. Hei Teemu, vittu kun nää koukut on kaukana. Pitäis saada auto. Eikö se ollut ihan vitu hyvä? Mä laitan instassa sulle sen. Ei! Sä meet sänkyyn ja sä oot onnellinen ja pidät vähänkin jotain ääntä. Äiti tulee huoneeseen. Se on hyvä. Johma. When happiness niinku... tulee. Niin? Montako kertaa sä oot saanut pallokissan kiinni? Hei, mä oon nähnyt sen varmaan kerran. Mitä sä nyt hei täällä ajat? Eiku, kysy vaan. Yrittääkö joku triggeroida jotain ajatuksia? Oho! Mitä täällä on? Siellä on Ansa. Eikä oo. For you. Yes, indeed. Joko sä pyristelit ihan vitusti, tai tässä oli joku kullanmuru jaloissa? Täällä oli kullanmuru! Mitä pullanmuruja täällä? Nenäkästi! Pystö! Noniin. Arveri nooti! Se on kyllä aika nooti. Mitä sai? Oh. Very nice, very nice.